Joo. Ihmeen lämmin lokakuinen ilta. Ja hyvä oli päiväkin. Yöllä satoi vettä, aamulla oli vähän kosteita, mutta jo, ihan jees. Että minusta kun yrittäjä osa yksi oli, se loppu tähän kohtaan. Ja tämä on nyt sitten osa kaksi. Kävellään sinne päin, mihinkä se homma niin kuin jäi kesken silloin, että tuo alahalli, niin tuossa oli kaksi tämmöistä puurakenteista, kaksi tuon kokoista peräkkäin, mutta tämä siinä aikanaan puittiin jamppasilipua lehtiä sen. Puittiin ja pehkulan puoleksi ristittiin se toinen puoli. Ensin tehtiin tämä etuosa ja sitten tehtiin peräosa. Nämä oli ihan pikkupoikasia. Kuitenkin niin, se metallityöksi rupesi muuttumaan se homma, niin tilan puute tuli ja aatonlaitto oli tuolla kumminni, niin sitten jäi aina kesken. Piti siivota ja... Tai siis niin kuin ne häirihti toisiaan ne eri työt. Niin semmoisesta helvetin kylmiöelementistä 70 milliä paksuista, niin tämän paikalla on ollut tämmöinen samanlainen halli siis, missä oli normaalit... Suurin piirtein normaali katto tuoli rakenne, niin minä lämpöeristin sen. Ja siinähän oli kaksi liukuovea ennen kuin oli kylmänä sen. Sitten minä niin tein seineen tähän vähän matkoon ja panin ikkunaan. Ja tässä on sitten yksi iso liukuovi, lämmin liukuovi. Lämpöeristetty liukuovi, itse tehty. Ja kamina nurkkaa ja monta vuotta tein tässä töitä. Että se oli ehkä... Veikko sitten joku 2003 kun tai 4 kun tämän sain tähän tehtyä ja siinä oli jo levyleikkuri ja sahaa, kuuma saha oli tässä heti oven suussa ja pitkät pöydät oli toinen pöytä ulos ja levyleikkuri ja tuo kiinalainen plasmakin, 100-ampeerinen käsiplasma tuli silloin. Siitä oli sehän mullisti koko homma ihan täysin. Sekin. Ja särmärin tein itse. Silloin tein jo tuohon lisäsiipeen, kun silloin tein jotain siellä. Mitäpähän teinkään. Niin. Kuitenkin itse 3-metrisen särmärin tein itse ja se oli tuolla peräseinällä. Ja tässä oli oikeastaan ihan niin kuin jo pajaa meininki sinänsä, että tämä oli semmoinen neliömäisempi. Tuo entinen tuossa oli niinku sellainen pitkulainen, niin se oli niinku ihan selkeästi aatokorjaamo ja toimi siinä. Palaveli korjaamona hyvin, mutta ei pajaan. No. Siinä tein, no oikeastaan tämä paikkahan oli se aaran teko juttu, että monta talaa VT aaroja. 2 talaa VT ihan hullun. 2005 ja 6 ehkä. Niin se oli. Mutta tässä on ollut monenlaisia juttuja, mitkä on auttanut tuohon pärjäämiseen, kun tämäkin työtila oli semmoinen, että tässä nyt voi tehdä jo vaikka mitä. Kätevä mies tekee vaikka missä ja vaikka mitä, sanotaan, mutta talavella, niin kuin jos joku mehtäkone tuli, niin eihän tuonne mitään sisälle mahtunut. Joskus oli moto tässä pihalla ja kun oli se liukuovi, niin puomi meni oven raosta sisälle, että oli se koora korjattavana, niin sain sitä edes laitettua ja villalla tilikihin sen raon sitten siitä. No, perkele niin. 2006 se oli sitten, niin velipoika tälleen syksyllä, niin muurarihma saa, niin sanoi, että lähden muuroamaan huoneiston väliseiniä niistä helvetin painavista. Eli desibelipanttia on se tiili nimeltään, niin niistä, niin kuin kahitiiltä, urakalla tai neliötaksella, että puoliksi panna liiksat, että muurataan 2 seinää päivässä. Näitä ei kun vaan lähettää ja 1 vai 2 päivää, me tehtiin ja minä olin niin kuin apumiehenä ja normaalisti ihan oli 1 seinän päivässä vedellyt, niin nyt tehtiin 2 sitten, niin siinä tuli tuplamäärä niitä nosteluita siihen. Niin tulehtu kädet, no forkut joten niin ihmeellisesti ja varmaan elämänsä eka sairaslomaa tuli siitä. Niin urakka oli sovittu, niin siinä kävi niin, että minusta tuli muurari sitten. Ja minä muurasin 1 seinän päivässä yksin ja
tienasin helvetin hyvin siinä hommassa, ei siinä mitään. Juankoskella muuten asuin silloin. Että itse asiassa silloin kun näihin tiloihin niin hyppäsin tähän, niin silloin aika paljon hiihin talvella, niin löysin tuolta hiihtolavulta tavallaan tuon nykyisen vaimon. Ja mitäpähän aika, ei me nyt hyvin mukavan seurusteltu, kun sitten jo asuttiin Juankoskella yhdessä tavallaan. Ja sitten ostettiin jo talokin sieltä ja ensin asuttiin vuokralle. Sitten asuttiin jo omassa. Ja silloin 2006 syksyllä, niin marraskuussa. Niin, oli äsken sanomassa sitä, että hirveät paineet oli siellä, kun hirmu aikaisin rupesi lunta tulemaan, ihan ihmetä määriä. Ja siellä jo petosella, kun muurattiin, tai muurasin, niin jalkakäytäviltä raktorit työnteli lumia. Ja mulla soi puhelin jatkuvasti, ja kyselivät aluearjoja. Ne sanoivat, että kun ei se vielä talvi tähän tule, että nyt ei pysty. Ja niinhän siinä kävi sitten, että sitten tuli varmaan niin kuin kuukauden tai kahden rönttäkelit vielä, että ne lumeet suli. Kerkes olla melkein, no varmaan 20 senttiä tuli lunta. Isä kuoli sitten tänne pihaan 14. päivän marraskuuta muistaakseni. Ja sittenhän se, täällä kävin töissä edelleen, mutta kevättalvella muutettiin tänne sitten asumaan tähän vanhaan taloon tänne. 2007 vuoden puolella muutettiin ja 2007 kevätkesästä ruvettiin tekemään taloa, mikä on tuo sininen talo. Ja silloin niin kävin, sinäkin kesänä kävin muuraamassa petosella yhden urakan sitten yksinään. Siinä on niin iso urakka. Mutta tosiaan ne auttoi siihen pärjäämiseen, että tietysti eihän sitä kuollut olisi muutenkaan, mutta monien sattuman summa oli aina se, että niinku tuli semmoista vaahtia siihen. Vähän niin kuin olisi joku potkinut perseelle, kun tuli tuommoisia urakoita, niin hyvästi tienas niissä. Mutta ei niitä jaksaisi niinku enemmältä. Joo. Niin, no sitten joskus 2008 ehkä jotain tämmöistä kesällä tässä jotain yhdelle tuolle maamieskoulun opettajalle jotain, kun se oli lomalla ja varmaan jotain laiturinta loppua korjasin. Ja sitten nämä sanoin, että minäkin olen ollut siellä koulussa ennen aikaa, että se on aina lähellä sydäntä, että se oli niinku semmoinen niinku elämänkoulu se. Ja sille jäi se varmaan kaikumaan piähän se, että tykkäsin sitä koulusta, niin syksyllä soi puhelin, että tulee opettamaan hitsausta tai niin kuin metallitöitä tänne. Tiellä tarvittaisiin. Mä ajattelin, että helvetti, miten se minuakin sitä, en minä mikään opettaja. No niinhän minä sitten menin ja muutaman päivän viikossa olin niin kuin osa-aikaisena. Kolmena talvena tavallaan, syksystä kevääseen. Keväällä kun alkoi harjoittelut oppilailla, niin silloin minäkin lopetin sen. Ja silloin viimeisenä talvena, kun olin siellä, niin rupesin suunnittelemaan tuota pajoa. Piirteli ja hain avustuksia ja rakennuslupia. Jännä, että minä muistan vieläkään, että mikä sen käännisti sen homman, että minä rupesin sitä hakemaan. En yhtään käsitä, että millä rahkeella. Niin kuin. Mutta oli kyllä hyvä, että tuli haettua tai tehtyä. Niin ja siinä välissä oli kaivuri ostettu itselle jostain ihmeen syystä. Tässä kun oli pajaa, niin se kaivuri seisoo aina tässä. Kyllähän minä naapureille vähän koitin kaivella sillä, mutta ei sitä oikein. Sillä lailla, kun ei ollut siirtokalustoa, niin vähäiseksi se jää. Että ihan hyvin minä opin omasta mielestä, ei sinne mitään. Mutta siitä oli ihan suunnattomasti hyötyä, kun minä sitten tuon hallin rakensin. Ja tämähän on niinku, se on niinku pellolla tavallaan. Siinä oli semmoinen aetta, minkä purin pois. Kaivurilla tietysti. Ja tuon pellon niin kuorin mullat siitä kassoihin, kahteen kassaan. Hirmu multava vähäkivinen pelto. Vaihon sitten paikallisen sorakeisarin kanssa niin murskeeseen, että kaksi kuormaa multoa ja yksi kuorma mursketta sitten tilalle. Niin sillä sain tavallaan tuon rakennuksen alle ne mursket ja tuohon tielle kanssa. Että siinä on niin kuin tein niitä hallinrakennusvideoita silloin viime jouluna, niin
hirveä murskepatja on siinä alla, minkä päälle on ruvettu niin kuin tekemään ja kaivamaan. Niin. 2010 siis kesällä rakensin tuota hallia ja elokuussa se oli valmis. Seuraavana vuonna jo sitten taas hain avustusta, että siihen plasmapöytään. Ei kun ensin ostin ihan omillani semmoisen pienemmän plasman, niin olikin. Joka oli itse tein sen pöydän, se oli semmoinen 1 m² Ja sitten vaihoin sen tuohon isoon ja siihen hain avustusta ELY-keskukselta tuossa. Ja se oli 2013 tai 2014. Se oli tiellä odottamassa kyytiä, että se lähti sinne sen uuden myyjälle. Siis se meni, tuli samasta firmasta. Niin tämä palosti, tämä halli. Ukkonen löi sissä. Katosta läpi sissä ja se palo kun soihtu, kun oli sitä uretaanielementtiä sisävuoraisi. Niin se palo sekin plasmapöytä siellä. Mutta sillä oli vakuutus sillä vehkeellä, että ei se haitannut sitten mitään. Se meni ihan paskaksi pilalle. Siinä pöydässä oli kiinni siis se kaikki. Se ei plasmavirtalähettä ollut, mutta se ohjaa systeemi. Joo. Traktori oli mulla silloin. 65-pitoinen valametti ja helvetin siisti. Hyvää etukuormuilla oli. Paskaraktori se minusta muuten oli, mutta semmonen oli. Aikanaan oli kaksi semmoista takavetosta keltaista, niin minä vaihan kerralla Valtran liikkeellä siihen 65-vitoseen, että on yksi neliveto. Eli vetävät pyörät, lukumerä pysyy saman. Väri vaan muuttuu. Ja sitten rekkamiehet, kun sitten tuli vähän isompia satsia raatoa aina, niin rekkamiehet vähän vittuili, että kun ei saa traktorilla nostettua pois kyyvistä kunnolla, ja eikä varsinkaan yletä ottaa yli laajalta toiselta puolelta lavvoa, niin sitten minä rupesin ehtimään ottaa pyöräkuormoa jo ja löysin. Sitten rupesin myymään sitä valmettia, että en pysty ostamaan, jos en saa myytyä valmettia. Ja sain onneksi, ehkä pari viikkoa meni aikaa, niin sain myytyä, niin sitten heti ostin sen pyöräkuormoa. Arvonlisäveron verran oli sitä välirahaa siinä sitten. Eli 2-3 tonnia. Siinäpä ne sitten onkin, systeemit ja yritetty on ja yritetään edelleen. En tiedä kauanko vielä jaksaa. Raskasta on kyllä ollut. Siis yllättävän raskasta on minusta minulle minun oma työ. Vaikka minä en tiedä pitkiä päivää, mutta se on niin. Sitä ei varmaan kukaan tajua ikinä, mutta mitenkä minä annan henkisesti kaikki niin joka päivä. Aina on uusi juttu ja semmoinen, että tullaan siksi, kun joku muu ei ole saanut kuntoon tai kestämään tai jotain. Sitä luomisen tuskoa, niin se on joka päivä, mutta on se myös antosuukki. Eikä ole kilpailua, että sehän tässä on parasta. Joo. Tilitoimisto on ollut koko ajan sama, tai tavallaan sama, mutta se on varmaan jo 4. eri firma, mutta se on siinä samassa paikassa. Aina joku on ostanut sen. Siinäpä on pysynyt ja onneksi en kerennä lähteä, kun se nyt oikeastaan muuttui semmoiseksi aika miellyttäväksi se homma sitten. Että mä olin jo viime kesänä lähtemässä siitä. Että hinta nousi koko ajan, aina vaan isommaksi ja isommaksi. Mutta nyt se sitten kuitenkin tippui puoleen se hinta, koska siirryn siihen tarjoamaan palveluun siihen verkkolaskusysteemiin. Et siinä on niinku kaikki siinä samassa sitten. Sillä lailla teillä on yritetty. Yritetty on.